päivää. Käy istumaan. Kiitoksia. Tervehdys, Pako. Tervehdys. Meni tuosta ohi ja tuli mieleen piipahtaa vähän sisään kyselemään vuokra-autotilannetta. Okei. No, tällä hetkellä vuokra-autotilanne on, että ollaan aika lailla loppuun myyty jo kesä- ja heinäkuu. Ja se vaikuttaa kaikki autovuokraamoita täällä rannikolla nyt, koska meillä on kova kalustopula, koska me ei saada uusia autoja mistään. Se sitten tietysti kysyntä on aika lailla korkealla, mutta autoja ei ole kaikille. Eli nyt on kuumin kausi. No joo, voi sanoa näin, että nyt on kesäsesonkin meneillään. Sanoit tuossa, että ei oikein ole kalustoa. Kerrokko vähän lisää? No kalustopuute johtuu siitä, kun silloin kun korona alkoi täällä, niin tämähän meni koko maa kiinni. Ja kaikki autovuokraamot, niin me supistettiin kalustoa noin 60%. Eli autoja myytiin pois ja annettiin, jos oli leasingautoja, niin takaisin leasingfirmoille ja muuta. Ja nyt autotehtailla on komponenttipulaa ja heillä on tuotantokatkoksia ollut ja sieltä ei tule autoja sitä mukaan, mitä olisi tarve. Ja sitten meillä on sanotaan vuoden, puolentoista vuoden odotusajat nyt uudelle kalustolle, joka varmaan jatkuu ensi vuoteen asti. Aikamoinen ja yllättävä ongelma. On joo, mutta se koskee kaikkia vuokraamoja, niin kuin sanotaan nämä isommat kansainväliset Avikset ja Hertzit ja muutkin, niin heillä on ihan sama ongelma kuin meillä. Entä sitten puhutaan polttoaineesta ja polttoaineiden hinnat? Ne on myös täällä kohonnut aika lailla. Ne on melkein tuplaantunut nyt vuoden aikana. Mutta se koskee enemmän varmaan sitten niin kuin asiakkaita, koska he itse maksavat polttoaineensa. Aivan. Ja se ei nyt näy täällä autovuokraamon puolella? Ei ole huomattu siis yhtään mitään eroa. Että niin kuin kysyntä on ollut yhtä lailla kuin edellisvuosina ja ennen koronaa. Jos mä nyt oikein kauniisti kyselen ja pyydän, vaikka tiedän nyt nämä tilanteet, niin löytyisiköhän täältä mitään autoa viikoksi? No yksi sattumalta löytyy justiin tässä. No mä lyön heti kiinni. Okei, mennään sinne. Mennään. No niin, eli tällainen kabrioletti löytyy. Tämmöinen pikkuinen kätevä cityauto. Nyt kun mä lähden tuonne pörräämään liikenteeseen, niin mitä asioita täällä Espanjassa tulee ottaa huomioon, jos vertaa Suomessa, että lähden pörräämään? Okei, no täällä kannattaa olla erityisen tarkka varsinkin liikenneympyröissä, koska täällä liikennesäännöt ovat samat koko Euroopassa, mutta täällä niitä noudatetaan vähän eri lailla ja varsinkin liikenneympyrässä. Kerropa vähän siitä liikenneympyrästä. No siellä ei kannata odottaa, että ajetaan just näitä kaistasääntöjen mukaisesti. Eli siellä saatetaan vaihdella kaistaa tai sille vähän yllätykselle. Joo, eli kannattaa olla valppaana koko ajan. Joo, kannattaa seurata sitä liikennettä ja mennä sen mukaan. Ja sitten toi liikenne on niinku semmoinen, mitä tässä nyt on seurannut, niin se on aika paljon vilkkaampaa ja tempo on kova. On joo, mutta se on kyllä sujuvaa sitten, kun siihen oppii. Et siinä ei tarvi olla peloissaan, vaan ei tarvi sukkana olla. Sekaan. Joo, kyllä se annetaan hyvin tietä ja muuta. No niin, hyvä. Pidetään huomioidaan kaikki muut. Mitä on sitten sellaisia asioita, mitä täällä ei saa missään nimessä tehdä? No, jalkakäytävälle ajaminen ärsyttää paikallisia poliiseja yllättävän paljon. Että niin kun saa pysähtyä keskelle katua, laittaa hätävilkut päälle tai keskelle liikenneympyrää, mutta jalkakäytävälle ajaminen, se on semmoinen, ne ei sitä siedä ollenkaan. Se on no-no. Joo, ei. Entäs suojatiet? Suojatielle. Täällä on kaikki tottunut siihen, että autot pysähtyy, jos tulee siis jalankulkijoita suojatielle. Että kaikki on siihen tottunut ja jalankulkijat ei edes katso, tuleeko autoja, että ne vaan kävelee suoraan. Kannattaa pitää myös silmäistä edellä ajavaa autoa, koska se saattaa lyödä jarrut pohjaa yhtäkkiä. Entä sitten kännykkään puhumiset kaikki, onko se yleiseurooppalaisesti kiellettyä? Se on kiellettyä. Siitä saa aika hyvät sakot täällä nykyään. Sitä valvotaan paljon. Vaikka onkin hirveän hyvä kuski, niin entä jos vahingossa lipsahtaa niin, että tulee sakot? Miten tällaisessa vuokra-autotapauksessa ne hoituu? Se sakko tulee vuokra-firmalle. Ja meillä on velvollisuus ilmoittaa 10 päivässä, kuka sitä autoa ajo. Muuten vuokraamo saa siitä 1000 euroa sakkoa. Aha. Eli se toimii sitten kyllä. Sakko löytää. Se toimii joo kyllä, koska siitä muuten sakotetaan sitä firmaa ja sä maksat sen 1000 euroa plus sen liikennesakon.
sitten tähän loppuun vielä kuule vinkki, Pako. Mihin kannattaisi lähteä vähän pörräilemään? Tässä rannikolla on yllättävän paljon kaikkea nähtävää. Ihan siis tunnin ajomatkan päässä esimerkiksi Ronda tai sitten vähän kauempana on Granadaa ja sitten Sevilla, isot kaupungit on tuossa lähellä ja Atlantin rannat tuolla Cadizin puolella ja ihan joka pienessä kylässä on jotain nähtävän arvosta, linna, kaikkea, ihan joka lähtö. Eli kyllä löytyy kaikkea? Kyllä löytyy, joo. Ja viikossa ehtii? Viikossa ehtii moneen paikkaan. Hyvä. Ei kun matkaan. Kiitos. Kiitos sulle. Kiitoksia.